pyrkii käymään suht suoraviivaisesti ja pallo menetetään turhan nopeasti. Suomellahan on siis melko paljon poissaolijoita tästä pelistä. Toppariosastolta Tiia Peltonen, Joanna Tynnilä kaksikko muun muassa. Keskikentältä Olga Ahtinen ja Eveliina Summanen. Tämän lisäksi toki myös sitten Anni Hartikainen tästä ottelusta sivussa. Olisi saattanut jopa olla avauskokoonpanossa tänään ilman viikonlopun toimintoja. Ja toivotaan, että on vielä tulevaisuudessa. Ja ainakin itselläni sen verran anteeksiantoa riittää. Totta kai. Koska siirto ulkomaille, se on täysin mahdollista. Kyllä. Ensi kaudeksi ja eväät sinne on ja moneksi vuodeksi myös maajoukkueeseen. Eväitä Anni Hartikaisella on palvella vielä Suomen maajoukkuetta tulevaisuudessa ja olihan se myös tärkeää, että Marko Salorantakin sen toi hyvin vahvasti esiin, että mennään kasvatusta jutella Hartikaisen kanssa ja käydä homman läpi vielä tarkemmin. Ei tässä mitään elinikäistä pannaa olla jakamassa. Ei. Kova, Sternovska liikkuu laajalla säteellä ja tosi hyvä tollainen, mitä nyt sanoisin, kuvailin sellaista jalkapallon, tämän takia sitä olen taas Nemesova alaspäin Korentjovalle. Fischerova. Damallsvenskanissa siis alkoi Fischerowski stadion siis kyseessä ja 2015 avattu tämä uusi stadion ihan täyden remontti tuonne tehtiin ja 18 000 silmäparia stadionille mahtui, pelannut otteluita ja myös Ukraina evakossa. EM-karsintoja keskitys matalana ja tämäkin päätyy Korpelalla. Aika paljon tuolta laitojen kautta Slovakia pyrkii murtautumaan. Kyllä selkeästi jotenkin vaikuttaa siltä, että Slovakia on aika hyvin skautannut sen, että siellä Elli Pikku-Jämsä ja Emma Koivisto just paljon nousee. Ja sitten sinne jää sitä tilaa, johon he pyrkivät sitten pelaamaan. Kuikka. Ja tää on just niitä juttuja, minkä takia pitää saada minuutteja pelaajille. Nyt on Syrnovskalla hyvän näköinen paikka, mutta Alanen pelastaa. Sen jälkeen Kuikka ja pallo on kimmota Skorvankovan kautta sisään pitelemään vatsaansa. Ilmeisesti ihmettelee tuomiota myös. No, kyllä siinä aika kädet ojossa. Skorvankova meni, osuko sitten käteen. Tämä hidastus sen varmasti näyttää paremmin. Taisi se tuohon oikeaan käteen otti myös. Keuhkojaan pitelee Skorvankova. Noihin boksin sisällä oleviin vääntötilanteisiin Suomi ei oikeastaan ole joutunut. Että on niinku, mä oon oikeastaan tosi iloinen, että Slovakia tulee tähän peliin tämmöisellä asenteella. Hei, Slovakia on pelannut, niin olemme saaneet nyt Slovenian sekä Skotlannin sekoitettua. Kyllä. Pahoittelut siitä, mekin olemme ihmisiä. Kyllä, teemme virheitä. Alanen hankkii vapaapotku, vaikka Slovakian pelaajat Rantala siis penkin puolella Suomen joutuu. On nyt sellainen, että valmennusjohtokin Suomella joutuu miettimään, että ei niin, että kenelle antaisimme nyt minuutteja, vaan vähän silläkin tavalla, että miten pystymme saamaan pelin meidän haltuun paremmin, koska tällä hetkellä Slovakia luo jonkin verran uhkaa ja pystyy pitämään myös aika paljon palloa. Jämsä purkaa keskialueelle ja ei aivan ehdi Sevenius, pallon ei ehdi myöskään Kollanen. Keskitys maalille, Kuikan päähän, mutta jälleen sinne aiheutetaan melkoista säälinkiä ja sieltä tulee Slovakian 1-1 tasoitusottelu tapahtumiin nähden ihan ansaittu ja osviittaa haisteltavissa, että Slovakia saattaa kohta tehdä maalin ja niin se tekee. Kyllä toi ehkä vähän, mä aikaisemmin viittasin siihen näin boksitilanteisiin, vääntötilanteisiin, joilla on jouduttu ja noita kakkospallot, mihin toi tippuu suoraan slovakialaisen jalkaan, niin
tavallaan ne ei voi tippua tohon. Et siinä on oltava niin suomalainen ja tosi tämä peli palvelee, jos ollaan mietitty palveleeko B-liiga. Palvelee, kyllä. Joo. Slovakian tasainen ottelukuva on ollut sellainen, että tässä ei todellakaan lasketella mihinkään helppoon voittoon kaikkea muuta. Tätä ennen siis Suomi on ollut ainoa maa A- ja B-liigassa, joka ei ollut paistanut maaliakaan. No sekin Kuparinen rikkoontui. Suomi päästää ensimmäisen maalinsa ja ensimmäistä kertaa menettää myös täten johtoasemansa näissä Kansainliigan peleissä. Ja nyt testataan sitten eri tavalla taas tätä joukkuetta. Kyllä, ja sitten on eri tilanne olla häviöllä kuin johtaa peliä. Siinä pitää pelata eri tavalla. Nyt tulee hyvä pallo Kollaselle. Kollanen, Franssi. Joona Sirén myös boksiin. Franssi pääsee kääntymään, pelaa sinne, mutta viime tipassa venyttää Horvathova jalkansa väliin. Oli hyvä haasto boksissa Franssilla. Ei lähtenyt pakenemaan sieltä, vaikka pelaaja selässä, päinvastoin röyhkeästi kohti maalia. Erinomaisesti havainnoi ja tunnistaa ton tilan. Antamaan. Ottaa siinä muutaman syvän henkäyksen pitkän juoksunsa jälkeen. Kierteinen pallo maalille. Hyvin tulee ja hyvälle alueelle, mutta kotijoukkueen Koivisto hetkellisesti Suomen alimpana pelaajana kulman jälkeen. Peukkurinen, Sirén. Heron. Ajaa kuitenkin umpikujaan. Peukkurinen keskialueella rappaa toistamiseen ja ei varmaan ole kovinkaan kaukana, että siitä olisi voinut korttikin nousta. Rike siinä oli Skorvankova ja Slovakia lähdössä vastaiskuun. Nikola Jova pallon taakse. Kierteinen pallo Kuikan päähän. Kakkospallo jälleen slovakialaisille. Pysty Suomi kunnolla purkamaan. No nyt saa Sevenius pallon. Sevenius hankkii heiton Suomelle. Oikeastaan edellinen Ero. Pikku Jämsää. Sinne haetaan syöttöä Alaselle. Tällä hetkellä ihan hirveästi tuosta keskikentän keskustan kautta Suomi ei pääse etenemään. Muissa otteluissa näin on tapahtunut paljon enemmän. Joo, olin sanomassa ihan samaa, veteli jo henkeä tässä, että pääsen sanoa sitä. Mutta hyvin ottaa Slovakia ton keskialueen. Koivisto. Tämä hakee Franssille, mutta siinä haukkaa Lemesova Franssin eteen ja nappaa pallon. Lemesova. Hänelle siis tuo Slovakian maali. Lemesovalle ensimmäinen maali Slovakian maajoukkueessa. Horvathova. Jälleen tulee keskitys maalille ja se menee maalin katolle, mutta Suomen kannalta liian aikaisin, mutta ei putoa. Vähän pyörittelee päätä nyt siihen. Mutta siinä tarvitaan kovempi intensiteetti, jotta ne keskitykset voidaan blokata. Kyllä, ja sitten ne ratkaisevat pienet askeleet, että pääsee sen verran lähelle, että peittää sen. Nyt tulee sen verran Joovaa. Häntä ei hirveästi ole vielä näkynyt tänään. Lemesova. Karatovichovaa. Tämä pystyy Suomi hoitamaan. Koivisto puskee jäljellä ensimmäistä 45 minuuttista. Pikku Jämsä nostaa. Kollanen pitää pelin ihan leveänä vasemmalla. Kollanen. Ei riitä tällä kertaa Kollasen keinot. Pikku Jämsä kaatuu ja hankkii vapaapotkun. Heron pystyyn. Pari kertaa tuo syöttö on onnistunut, mutta viime hetkinä ja viime minuuttien aikana Slovakia on tuokin saanut aika lailla pois. Kotikova. Lemesova pystyyn. Kuikka katkoo. Tavoilleen usko. Noissa ykköspalloissa ei Slovakialla ole pelaaja, mutta oikeastaan ne vaarallisimmat paikat ovatkin tulleet juuri keskitysten jälkeen niistä kakkospalloista. Siitä se
Slovakian tasoituskin syntyi. Vapaa. Nyt tulee Kuikalta hyvä avaus. Laitaan Franssille. Sevenius hyökkäyksessä mukana. Franssi pitää palloa itse. Ja vielä jakaa loistavasti Kollaselle, mutta ei uppoa. Nyt nähtiin Natalia Kuikalta loistava syöttö ja Sanni Franssia parhaimmillaan. Kyllä. Tämän takia hän pelaa Espanjan liigassa Real Sociedadissa. Upea maltti, ettei lähde höntyille tossa, vaan odottaa oma... Oikeastaan tuosta paremmasta ja maukkaamasta paikasta ei pääse vetämään. Kollanen aika usein tuosta paikasta tuollaisella kierteellä on pallon upottanut takakulmaan. Kyllä. Siinä oli kaikki kohdillaan, mutta viimeistely ontuu. Ja Kollanen siis Örebrossa tällä kaudella 7 maalia. Damallsvenskanissa niitä maaleja tuli enemmän kuin monella muulla kaudella. Slovakia nyt hyvin liikuttaa palloa ja haastaa Suomeen. Et siellä on paljon niin kuin kombinaatiopelaamista, mitä nyt ei olla aikaisemmin hirveästi nähty näissä Suomen vastustajissa. Ja syöttöä kolmannelle, kuten tässä nähdään, pelataan vähillä kosketuksilla. Et se haastaa Suomea kovasti. Joo, Slovakia pelaa tällä hetkellä erinomaisesti. Ihan erinäköistä on kuin Kroatia vastaan. Siinäkin toki Slovakia peliä hallitsi, mutta sitten taistellaan myös kakkospalloista. Ja niissä Slovakia on tänään ollut parempi. Soronauskan keskitys estetään. Franssi hyvin haastaa laidassa. Atakovalla täysi työ pysyä vauhdissa mukana. Jos noita kakkospallojakin mietitään kulmapotkuissa, niin ei sekään ole aina mikään sattuma. Niihinkin pystyy joukkuetta valmistamaan. Miten niissä kakkospalloissa, miten reagoidaan, mitä aloitta puolustetaan. Se ei ole mitään sattuman summaa. Ei ole, ja usein just kulmatilanteissa niin kuin tiettyjä pelaajia on tässä näin, että ollaan mahdollisimman valmistautuneita sitten sinne jatkoon. Joo, ehdottomasti tässä juuri silmällä pitäen sitä A-liigaa, näitä Suomen otteluita ja tätä Suomen ottelua pitää nyt seurata, kun lohkovoitto on varmistettu. Peukkurinen, Franssi, takaisin Peukkuriselle, ei saa Suomi luotua ylivoimaa, mutta keskityspaikka Franssille. Keskitys, no se aiheuttaa nyt myös vaikeuksia Slovakian puolustukselle. Nikolajova kääntyy hienosti ja sen jälkeen hakee laitaan. Sireen puskee suoraan Skorvankovalle. Srnovska vähän tämän kaltaista tilanteesta viimeksi Suomea vastaan samalla stadionilla helähti. Nyt tulee syöttö Skorvankovalle. Kuikka liukuu, ei pysty katkoa, mutta Oona Sireen katkaisee. Lähtee sen jälkeen peippailemaan. Ensimmäinen puolisko päättyy. Suomi sai loistoalon. Emmi Alanen teki yhteen, mutta Diana Lemessovan maalilla Slovakia tuli. Romaniaa vastaan ei tullut osumia, mutta Slovakia erilainen pelaaja, 1v1 vahva pelaaja. Ja varmasti tulee nyt haastaa Slovakian laitapuolustajaa. Emmi Alanen onnistui maalinteossa, mutta kun Suomen pallollinen pelaaminen ja hyökkääminen osittain. Kun Slovakian liiton sivuja luki, niin siellä Peter Kopunkin päävalmentaja toi esiin sen, että Suomi on puolustanut tosi organisoidusti ja se vastaprässi oli asia, jonka Kopunkin nosti esiin, että siinä Suomi on ollut ihan omassa kastissaan ja sen kanssa pitää olla tarkkana. Nyt tulee hyvin Suomi, sinne pelaa Franssi Öhlingille, pallo jää elämään vielä siihen maalille, mutta hyvä hyökkäys. Kyllä. Kosola kavensi keskelle ja sitten Sireen oli siellä ja erinomaisesti Franssilta yhdellä kosketukselta. Hyvä pääpallovoitto ja pystyy vielä pelaamaan viereen Koivistolle. Peukkurinen. Ero. Paljon parempi. Sieltä kuuluu Suomen penkin suunnalta. Franssi. Koivisto. Koivisto haastaa. Ei pääse ohi Lemessovasta. Franssi. Sireen Koivisto. Tähän jää jumiin Suomi oikealle ja Slovakia pystyy puolustamaan. Koivisto riistää. Syöttö takaviistoon, mutta ei päädy sinne Kosolalle asti. Nyt varmasti auki enemmän niin kuin tilaa pelata. Heron pystyyn Seveniukselle.
Pallon ehtii ensimmäisenä Partovicova. Peukkurinen jyrää Nikola Jovan korttia. Siinä on useampi tällainen tiukka vääntö ja kuten nähdään, niin tuo nyt on punainen kortti, jos tässä videotuomari olisi Kyllä käytössä. Se tulee sen verran korkealle tuo osuma ja Kosolan nilkka vääntyy. Ruma vaihe tässä pelissä menossa. Suomi siis voittaa tämän lohkon, päättyy tämä ottelu miten hyvänsä, mutta Slovakia pelaa sitä kakkospaikasta. Ja jos se kakkospaikka irtoaa, niin sitten Slovakia pääsisi karsimaan A-liigaa. Nyt tulee Öhlingille paikka, laukaus epäonnistuu täysin vasurilla. Hyvin häiritsemässä lähellä. Öhling siinä pyytää vapaa potkua, mutta peli saa jatkua. Parvathova. Nikola Jova. Nostaa suoraan pallon Elli Pikkujämsälle. Pikkujämsä pääsee pois tuosta ahtaammasta paikasta ja pystyy vaihtamaan pelin painopistettä. Kosola nousussa laidasta. Hyvin löytää Sireen syötöllään Kosolan. Matala keskitys maalille. Seveniusta avittelee Kosola. Sireen teki alueen yli kuljettamisen. Tossakin se oli olennainen osa tätä, että tämä hyökkäys saatiin pelattua niin kuin se saatiin pelattua. Öhling. Idea oli erinomainen, mutta kauttaaltaan vähissä tässä toisen puoliskon ensimmäisen 10 minuutin aikana. Stranovska, Nikola Jova, Stoivankova, Stranovska. Kurinen sijoittunut oikein ja katkoo. Äsken keltaisen kortin toki tulossa, joten isoja otteluita Kosolalla vielä lähiaikoina tulossa. Vaikka Damallsvenskan loppuikin, niin Häckenin kausi jatkuu. Mutta myös Rosengårdin. Ja Öhling siis pelaa Rosengårdissa. Pikkujämsä. Oikein tahdo löytää nyt hyviä syöttösuuntia Pikkujämsä. Hyvin tekee tyhjennyksen Peukkurinen ja näissä on Slovakialla ollut vaikeaa. Vähän vaihdetaan hetkellisesti pelipaikkaa, niin ihan kun se pelaajavartiointi on paljon käytössä Slovakialla, niin saattaa sekoittua. Ja ehkä siinä voisi myös olla, kun nyt Suomi pelaa näin, että aika jämptisti ollaan niillä sijoilla, missä ollaan sovittu. Kyllä, oot ihan oikeassa, olin just kanssa sanomassa, että ehkä rotaatiota kentän muillakin osa-alueilla, niin saataisiin vähän hämmennettyä. Heittämään. Pikkujämsä. Suomi pääsee riistämään ja myös näissä Suomi on pyrkinyt siihen, että kun vastustajalla on rajaheitto, niin se tiedetään. Se on paras hetki jalkapallossa riistää pallo. Kyllä. Ja hyvin Peukkurinen tekee tuota duunia, mistä hänet on ehkä tunnettukin, niin tonne alaspäin, että seuraa sen keskikentältä lähtevän pelaajan vähintään tai sitten sen lähellä olevan pelaajan. Ensimmäinen vaihto Slovakialta. Kentälle tulee numero ilman suomalaisiakin linssejä, niin tulee tuon pelin siis Slovakia voitti 4-0. Kuikka. Pitkä avaus menee aina maalivahti. Ei saa ja siihen Suomi on nyt vähän tottunut, että nyt pitää löytää toisenlaisia keinoja. Nyt kääntyy Sevenius erinomaisesti pystyyn Franssille. Franssi kauhoo itsensä karkuun. Mutta lippu nousee pystyyn Franssi paitsiossa. Siinä oli kyllä Oona Sevenius muutaman kerran sen selän taakse tuolla treeneissä. Jokin auki Franssi paitsion puolella. Mutta kun Markus Alaronnan tapa pelata, siinä on paljon samaa kuin silloinkin, vaikka puhuttiinkin tyttöjen maajoukkueessa. Ja silloinkin, kun oli pelaajavartiointi uudella sellainen, niin Suomi oli ihan sormisuussa mitä tehdä. Nyt tulee Slovakialta keskitys.
Nikolajova kääntää vielä pallon ja saa se uudestaan. Sen jälkeen sijoitus ja se on 2-1. Slovakia siirtyy johtoon ja vaarallinen vasuri Maria Nikolajova sijoittaa pallon verkkoon ja torvet soivat Trnavassa. Alueen sisällä, ettei voi ihan mielin määrin taklailla, mutta kyllä noihin on mentävä kovempaa. Tässä. Sukkasillaan menee Ria Öling. Joo, ja just nimenomaan toi ehkä tasajalkahyppy on puolustuksellisesti pahin, minkä voi tehdä, koska vastustaja pystyy vielä siitä tilttaamaan, niin kuin tässä nyt tapahtuu, tommonen pieni valelaukaus, ja kun sä oot ilmassa, niin ethän se voi enää niin kuin oikein tehdä mitään. Eli kaikille puolustajille niin jalat maassa ja pysykää jaloillaan. Toinen maali Nikolajovalle näin Kansainvälisen liigan peleihin ja Suomi ensimmäistä kertaa tappioasemassa. Tähän asti on porskutettu vahvasti voitosta voittoon, päästämättä maalejakaan. Tänään on oma verkko heilunut 2 otteeseen. Samalla Suomi myös vaihtaa Jutta Rantalan sisään. Nyt on paikka Suomella riistoon. Kosola ei kuitenkaan pysty puskemaan palloa eteenpäin. Horadhova. Kentälle tullut Moravkova. Skorvankova kääntää vierelle. Yleensä katkoo. Koivisto lähtee laidaltaan nousuun. Wojtekova jotenkin seuraa ja Koivisto jarruttaa. Kukka. Laitaan Koivistolle. Nyt on Koivistolla hyvä keskityspaikka. Keskitys ei mene kuitenkaan omille pelaajille. Katkomassa oikea puolustaja Horadhova. Nyt tulee olla tosi mielenkiintoista nähdä, että vaikuttaako tämä tappioasema esimerkiksi siihen, että miten pelaajat tekee ratkaisuja ja kuinka rennosti pystyy pelaamaan ja pystyykö toteuttaa. No okei, tänään ei pystytty toteuttamaan sitä omaa peliä sinänsä, mutta pystytäänkö pysyä niin kuin pallon kanssa rauhassa. Ja se on oikeasti jahdata toista joukkuetta kuin hallita peliä ja johtaa 3-0. No nyt tekee Sevenius hyvän vastaantulon ja Öhlingiltä vastaliike pystyyn ja nämä juuri sellaisia myös, millä tuota pelaajavartioita voidaan sotkea. Siinäkin hyvin pitkälle Seveniusta seurattiin tuonne keskialueelle. Koivisto yrittää päästää Lemesovasta ohi, mutta Lemesova on ollut tänään kova luu. Ei ole Koivisto ohittanut ja Lemesova myös teki sen tasoitusmaalin. Hyvä riisto Sireniltä. Peukkurinen. Kosola. Tulee slovakialaiset kyllä joka tilanteessa ihan viimeiseen asti. Tuossakin vielä Kosolaa törkkästiin selkää, että varmasti tietää, että täällä ollaan. Sai Öhling pallo kymppialueelle. Koivisto tekee pystyjuoksua, mutta siihen ei syöttöväylää aukea. Peukkurinen. Kuikka. Öhling ei saa millään tuota syöttöä itseltä. Nyt Suomi tarvitsee maaleja ja Linda Sällström on se kerta toisensa jälkeen osoittanut, että hän niitä maaleja osaa vain tehdä, kun maajoukkuepaita puetaan päälle. Koivisto keskitys, mutta ei tuota harmaita hiuksia slovakialaisille. Koko kampanjan parasta peliään. Tosi ärhäkkää ja ollut koko ajan niissä kakkospalloissa ja ykköspalloihinkin mennään. Ja varmaan voittoprosentti kakkospalloissa on kyllä korkeampi kuin Suomella. Ja tällä hetkellä siis Slovakia on lohkon kakkosena menossa karsimaan paikasta A-liigaan. Todennäköisesti tässä viimeinen reilut parikymmentä minuuttia Suomi painaa päälle ja Slovakia pyrkii puolustamaan tiiviisti. Etenkin tuo Romania ja Kroatian välinen peli on maalittomassa tilanteessa. Siellä pelattu vähän enemmän, vähän päälle 70 minuuttia. Moravkova. Jämsä vastassa. Jämsä aavistaa Moravkovan aikeet ja riistää pallon helposti. Kosola.
Koivisto, paljon tilaa hänellä. Kuikka, Öling, Siren, Peukkurinen. Nyt Suomi tekee just sitä, mitä tässä tilanteessa pitääkin tehdä. Nyt ollaan aika nopeasti menty keskityksille pari viimeistä tilannetta, mutta nyt kun se pallo saadaan tonne vastustajan puolelle, niin pidetään se maltti ja etitään niitä tiloja. Siinä Suomi on hyvä ja se on millä voidaan saada tää pelikontrolli. Niin tulee syöttö Rantalalle Heroumilta. Kosola. Rantala laukoo kaukaa ja laukoopa muuten upeasti. Jos ei niitä maaleja ole tullut sitten edellisen Slovakia-pelin paikkoja hukannut, niin nyt tulee upea vasurin veto ja se kiertyy takakulmaan. Lyhyen pallonhallinnan kautta ja onhan toi Rantalan laukaus, kaikki sen tietää, mutta hyvin maltilla pelattu tilanne ja saadaan pudotettua tuota Slovakian linjaa ja sitten ehkä nyt epätyypillisesti tuolle pelipaikalle, mistä Rantala tässä pelaa, mutta tulee vähän tuolta takaa ja pääsee hyviltä mestoilta laukoon. Suomi on tehnyt hienoja maaleja Kansojen liigassa. Varmasti tämä nyt on hieno sellainen yksittäinen laukaus. Upeasti se menee sinne takakulmaan. Korentsiova saa hiukan sormenpäitään väliin, mutta katselee sinne, että on vapaaksi, niin pakko olla lähempänä. No ei ollut riittävän lähellä. Suomi nousee tasoihin. Se on myös hyvä asia, että tappioasemasta kyetään nousemaan. Yksi vasuria penkin puolelle. Ehkä tässä myös Slovakian pelitapa, tuo pelaajavartiointi, se on sellainen, että ihan varmasti siitä mehuja pelaajista menee. Ja vaikka tässä kuvissa ei näe, niin tuollahan siis on miltei pakkasta, tosi kylmä. Ei taida ihan pakkasta olla, kun ei tuo hengityshöyryä. Näin, koska se on käytännössä reagoimista. Aina kun joutuu vaan reagoimaan, niin se vie paljon enemmän energiaa kuin se, että pystyisi. Toppari Bartovic-Jovalta. Rantala. Rantalaa revitään. Ja siitä nousee myös keltainen kortti Matavkovalle. Rantala on kyllä tullut tosi hyvin sisään tähän otteluun ja tekee selkeää muutosta nyt tuohon Suomen pelaamiseen ja lisännyt jopa vähän vauhtia tuohon pelaamiseen. Ja Rantala on saanut paljon luottoa Salorannan alaisuudessa ja se on ihan ymmärrettävää. Hän pelaa VSL:ssä Englannin liigan riveissä ja 3 maalejakin onnistunut tekemään alkukaudesta. Kyllähän monilta joltain pelaajalta maajoukkuepaidassa vaaditaan. Heromin vapaapotku. Kuikka ei pääse palloon, vaan Slovakia on näitä keskityksiä. Koivisto, Sireen. Yrittää pelata Rantalalle laitaan. Vartti jäljellä. Ja edelleenkin Linda Sällström penkin puolella. Eva Nyström hän joutuu jättäytymään pois pelistä flunssan vuoksi. Sinällään yllättävää, että Sällström on tänään toistaiseksi pysynyt penkillä. Nyt tulee Kosola. Mutta taas keskitys Korentziovan käsiin. On mahdollista. Niin eihän tässä vaiheessa tiedetä, että kuinka monta maaottelua Linda Sällström vielä pelaa. Näinpä. Kauden seura ei ole tiedossa. Tai jos pelit päättyisivät näin. Kuikka. Edelleenkin Slovakia puolustaa tällä hetkellä. On tämä toinen puolisko ollut Suomelta selvästi parempi. Toki lukemat 1-1 tämänkin puoliskon puitteissa. Nyt Rantala on jälleen pallo. Öling ei pääse Fischerovasta ohi. Koivisto ja nyt on rankkarin mahdollisuudet, mutta italialaistuomari levittää nopeasti kätensä. Eikä siinä Emma Koivistokaan jää protestoimaan. Mutta näytti jo siltä, että nytkö. Yritti kyllä hyvin hakea, pakko myöntää. Teottaa. Ei joo. Se on ollut yksi Suomen aseista kuitenkin näissä Kansainliigan otteluissa. Peukkurinen. Rantala.
Rantala on kyllä iskussa tänään. Keskitys Öhlingille, Öhling ohjaa ohi maalin, mutta Jutta Rantala hääri nyt ympäri kenttää, rakentaa maalipaikkoja. Kiskaisi itse kaukaa tasoitusmaalin ja erinomaista pelaamista Rantala. Eli Lindström tulee. No, ei saada Sällströmiä, mutta maajoukkueen debyytti siis ilmeisesti hetken päästä tulossa. Sevenius voittaa pääpallon. Rantala pallon perään. Nostaa! Ja nostaako? Ei mene maaliin asti. Yksi ottelun hahmoista. Lemesova ehtii. Koska samalla hetkellä myös Kroatia on siirtynyt Romaniassa johtoon. Olipa upeasti kyllä pakko nyt sanoa, että upeasti puolustettu tilanne. Mutta jos näihin lukemiin päädytään, niin Kroatia nousee lohko kakkoseksi. Nyt tarvitsee Slovakia sitten maali. Taas muuttuu varmasti ottelun kuva, koska Suomi on vienyt. Pystyykö? Onko Slovakialla vielä virtaa siihen? Lähellä on Rantalan toinen maali, mutta Lemesova ehtii. Ehtaa Lindström sisään. Mikään palloseuran kasvatti alun perin. Srnovska. Vähän enemmän pimennossa tässä toisella puoliskolla. Nyt tulee mainio keskitys. Siellä ei vain ole apajilla omia pelaajia. Peukkurinen. Panakovaa. Panakovaan keskitys ja kiertyy sinne Korpelalle. Tuomari Nelkeä sitä päättelisin. Vastaan yksi tilanteessa Koivistoa vahvempi. Koivisto toki jatkaa teräskeuhkona alaspäin ja Kyllä. ei päästä siinä. Slovakian pelaaja Vajerovaa eteenpäin. Ei ainakaan niin, että pallo rajoinsa puolella pysyisi. Kosola. Roomin pystypallo. Rantala. Ja siinä vapauttaa sen verran jaloille. Ei auta, vaikka Rantala tuomiosta valittaakin. Ne osuu kantapäähän Rantala. Tahaton, mutta Pelaajalle se on tosi vaikea. Siihen on tosi vaikea päästä siihen palloon. no, se on hyökkääjälle vaikea. Kyllä. Ja toisaalta sitten puolustajalle mahdollisimman helppo puolustaa. Just näin. Slovakia nousee laidalla. Moravkova. Tämä vasurille ja laukoo takakulmaan. Nyt on Korpelalta hieno venytys. Kyllä. Näyttää jo siltä, että ei kai se vain kierrä sinne takakulmaan. Ei kierrä. Korpela venyttää ja Suomen maaliin ei kolmatta maalia Slovakia saa tehtyä. Hienosti sormen Kyllä, päin. upea torjunta. Mutta erinomainen oli myös tämä Moravkovan yritys. Brnovska ilmalipulla kiertää maalille. Korpela vuore varmasti. Tosi kunnon liimanäppinä nappaa pallon. Sen jälkeen heitto on kyllä ihan toista maata kuin äskeinen torjunta ja keskityksen koppaus. Hätäinen ratkaisu jälleen Bartovicovalta. Mutta Lindströmiä yritetään saada vauhtiin. Pientä diagonaalikulmaa. Sanelemana jouduttu ottamaan vaihtoon. Paikalle. Slovakia tarvitsee edelleen sen maalin. Kroatia johtaa Romaniaa vastaan vieraskentällä. Romanian paikka lohko jumbonahan oli jo ennen näitä pelejä varmaa. Romania kyllä näistä joukkoista on kyykännyt pahiten. Oli kuitenkin rankingissa toiseksi korkeammalla Suomen jälkeen. Rantala erinomaisesti hakee sinne Lindströmille ja ei ole paljon sitä kiinni, että Lindström olisi läpi aika nopeasti palloon. Joo, kyllä. Et kyllä siellä tiedostetaan tilanne. On se Slovakiallekin iso mahdollisuus päästä pelaamaan mahdollisesti A-liigaa. Toki karsinnat pitäisi hoitaa. Nyt on sitten paikka. Sieltä tulee Lemesovan laukaus. Tilanne jatkuu. Ja loistavasti kääntyy Srnovska, mutta vasurilla veto menee ohi maalin. Korpelakin siellä vielä antaa ohjeita ja
potkii puolustaja takamukselle, että vielä mennään hetken aikaa. Paljon lämpöiset siitä huolimatta, että melkein pakkasen puolella ollaan Trnavassa. Kerova. Matala keskitys tulee ja tulee aika hyvään paikkaan Moravkovalle. Epäonnistuu pahoin. 4 minuuttia vähintään lisäaikaa. Romania-Kroatia peli edelleenkin kesken ja Kroatia jo menee Suomen Matakovalle. Skerdova. Sekoa Moravkova ja ei palloa saa rikkoa vielä ja tärkeitä sekunteja Slovakian kannalta hukkaan. Voittoahan tästä haettiin ja voittoa odotettiin. Mun on kyllä siis jotenkin ihan hirveän vaikea nyt hyväksyä tätä tilannetta, että Kroatia olisi toisena tuossa lohkosta, mutta näin se vaan on. Sire pystyyn Rantalalle. Tällä kertaa ei pysty puhkomaan vastustajan puolustusta, vaikka sen on pääsee ohi. Huikkaa. Jälleen kerran pallo suoraan Slovakian toppareille. Konechovaa nyt ei pelata lyhyttä Fischerovalle, vaan yritetään avata pidempi, mutta kun se puolitiehen jää, niin sitten on Suomella paikka. Öhlingis. Sire. Öhling. Nyt Öhlingin syöttö menee aina maalivahti Korenchovalle asti. Parthova. Pysy minuutti. Plus ehkä joitain sekunteja päälle jäljellä. Kosola. Rantala. Rantala ottaa pallon käsinsä, saa vapaa potkun ja kyllähän siellä selvä kopahdus. Korenchova maalipotku. Päätyy Kosolan päähän. Kohtaan 4 minuuttia täynnä. Horvathova pyytää palloa. Edelleen Kroatia-peli siellä homma on kesken. Täällä sen sijaan peli päättyy. Slovakia 2, Suomi 2. Voi sanoa, että varmaan ottelun voittajan kannalta jännittävin peli näissä kansojen liigassa Suomelle. 2-2, ensimmäiset päästöt. Kauden viimeinen tapahtuma ja siinä on erilaisia. Helmarit joutuu antautumaan ensi kerran ja jopa